lyö vaan. Nyt ei tuskalla. Älä ruppaa vuohottaa mun perkele. Mutta älä ruppaa rähiin. Nää tuli kysyä, että onko tällä kaikki joo. Niin, no se on hyvä, että nää tuli kysymään, mutta älä minulle saatana ruppaa rähämään, koska minä en oo käynyt sinun paljon ollenkaan. Muistassa. Mulla on kova potku. Kattokaa sättiin minkä se lähti. Ja mutta me ollaan... Mä sain jalan tälleen. Sinä ja minä, niin... Vittu mut on Me peruuttaa. ollaan niinku olkoraa. Perkele, missä on tupakat muuta? Ei vittu missä täällä on vittu kamera. Perkele. No niin, alkuun tuli housuun, tulee meikä vittu vielä. Vittu saatana. Mutta kukka ei ruppaa perkele rähäämään vitun kämpellä. Se on ihan varma. Se on ihan varma, että minun kämpellä ei kukka... Tälleen Se näin. on ihan varma, että minun kämpellä ei kukka ruppaa sanoa rähäämään. Eikö vittu meikällä on muuten hameet päällä. No joo, eikö saa ihan suoraksi tälleen? Minun kämpellä Mä ei kukka potkasen päähän saatana. Oikeesti alkaa joku vittu. Mitä? Tarpeeksi. Et sä uskalla kummiskaan. Et sä uskalla kummiskaan. Jos tarpeeksi Ketä on sä- No vittu. Ketä sinä No potkaset? minä voin vittuilla sulle niin paljon kuin mä haluan. Hei, tämä tippaa. Mutta mä haluan kyllä nähdä, että sä potkasit mua päähän. Mä haluan nähdä sen. Kukka ei sinua Mä haluan potkaset. nähdä sen, että sä potkasit mua Kukka ei ole päähän. sinua potkaset. Mä haluan nähdä sen, että sä Iida potkasit mua päähän. Mä en tee sitä ihan turhaan. Tää? Mä en tee sitä ihan turhaan. Ismo, Mutta mä haluan nähdä. Ismo. Kukka ei ole Vittu, olisi tämmöisen. tarpeeksi. No vittu, voin vittuilla ihan. Ei vaan. Vittu, vaan voin vittuilla. Yhdessä, kuuntele nyt. Haluan saatana. Kuuntele kaveri. Kuuntele kaveri. Mä voin pahoitella vaikka teet tähän jokaisen vittu tähän vitun liveen saatana. Kuuntele. No, palot. Minulla. Vittu oottaa Mua ei oikeastaan pelota yhtään. Kuuntele. Täällä on yksi säilyttävä puu. Mitä vittua? No niin. Istu tuohon. Ai. Lopeta! Ei oo mitään hätää. Soittakaa poliisit! Vittu mä saatan kytäällä. Soittakaa poliisit! Vittu mä saatan kytäällä. Soita. Ei tolli voi tehdä vittu kellekään oikeesti. Ismo, mulla on kaverilla. Mulla on kaverilla. Ei se ole mitään. Yksi vaikka se. Mene pihalle vaan. Lähti pakko. Koska mullekin koskee kätteen. Kato kun sulla on toveri. Mitä. Niin.